Siis tosi paljon hyviä muistoja. Vuosi on ollut yllättävän niin kuin mennyt nopeasti, mutta sitten yllättävän semmonen yllättävän kuitenkin pitkä, koska paljon on ehtinyt tapahtua. Heti ensimmäisenä tulee mieleen sieltä niin ei ihan vuoden alusta, mutta sieltä suunnalta kuitenkin, niin ensimmäinen keikka Reino Retkujen kanssa. Se oli ehdottomasti jäi mieleen Pappisten lavalla ja oli semmonen jotenkin kutkuttava fiilis, koska itselle se ei ollut vuoden eka keikka todellakaan, mutta sitten tuli jotenkin semmonen, siinä oli ihan eri meininki. Ja sitten totta kai kesältä juhannuskeikat, Valasranta ja Kapakanmäki jäi mieleen, että hienoja keikkoja. Juhannuksena päästiin, molemmat oli oikeastaan melkein samalla tasolla, että siistiä oli. Sitten vielä ehkä viimeisimpänä tuolla syksyn puolella jo, niin Koivuniemen Herran Farmilla oli hienot nostalgiatanssit ja siitä jäi jotenkin mukava fiilis. Et ehkä ne, jos kolme juttua tolleen nopeasti pitäisi nostaa. No siis toivon vähintäänkin yhtä mukavia keikkoja ja ehkä muutama paikka, jonne ei viime vuonna päästy, jonne on niin kuin vähän haikailtiin tossa, niin olisi mielen päällä, että olisi kiva päästä takaisin. Ja sitten ehkä kokemaan noita tommosia, kesällä varsinkin tommosia festarityylisiä juttuja, mitä muutamat päästiin tekemään nyt tänäkin vuonna, niin niitä jotenkin ehkä toivoo, että olisi vähän enemmän. Ja näin talvella aina toivoo, että olisi lämmin. Eli siis vuosi 2024, keikkoja tehtiin paljon. 3. Niin. Elikkä siis vuosi 2023, keikkoja tehtiin paljon, oli tapahtumarikas vuosi. Huikea meininki oli monilla keikoilla, kierrettiin ympäri Suomea ja tavattiin myös paljon uusia kasvoja meidän keikoilla. Ja sit, mikä oli tosi ilahduttavaa, niin oli paljon myös semmosia tuttuja naamoja nähtiin pitkin vuotta. Ja se oli kyllä huikeat. Ja päällimmäisen jäänyt mieleen kyllä ehdottomasti studiosessiot Simo Silmun kanssa, saatiin uusi biisi aikaiseksi. Sen äänitys ja sitten oli muutamia semmosia reissuja, kuten esimerkiksi vaikka iskelmäkeskiviikko risteilyt, missä oli vaikka Portion Boysin kanssa oltiin, niin oli tosi huikea myös nähdä heidän meininkiä ja ehdittiin silleen katsoa erilaisia keikkoja. Ensi vuodelta mä toivoisin, että sama meininki jatkuu, päästään tekemään paljon töitä ja nähdään just teidät siellä keikoilla meidän kanssa ja mikä sen mahtavampaa. Kiitos, että olette käyneet meidän keikoilla ja nähdään taas. Vuosi 2023 oli kyllä mahtava ja paljon mieleenpainuvia hienoja hetkiä. Yksi tämmöinen mieleenpainuva hetki ehdottomasti oli Soittajat soittaa -biisin tekoprosessi ja sen äänitykset VK-studiolla. Ja siellä työstettiin biisiä itse Simo Silmon kanssa ja kuunneltiin Simon tarinointia ja ideoita ja se jäi kyllä hyvin mieleen. Ja sitten vielä biisiin liittyvät kuvaukset, musavideokuvaukset Merikarvialla, niin ne on jäänyt mieleen. Ja tämän biisin lisäksi kaikki mahtavat keikat, mitä soitettiin koko vuonna ja muutama keikka, mitä sieltä nyt erityisesti on jäänyt mieleen, niin kesän eka keikka Pappisten lavalla yhdessä Reino Retkujen kanssa ja juhannuskeikat Kapiksella ja Valaksella ja Liberin lavan keikka, mikä oli Laukkosen kanssa vika keikka, niin nämä on jäänyt erityisesti mieleen. Toivottavasti nähdään teidät myös vuoden 2024 keikoilla ja pidetään hyvää meininkiä yllä. No, kyllä, siitähän jäi vaikka ja mitä esimerkiksi. Tämä Reinon Retkujen tulo meidän mukaan, niin se oli aivan mahtava juttu. Se oli. Mä halutaanko jotain semmoista niinku pikkutarkempaa? No, täytyy myöntää niinku mahtavia juttuja tästä vuodesta. No tietysti se, kun Laukkonen lähti pois. Ei, kun siis piti sanoa, että se, kun Makkonen tuli mukaan, niin se oli hirveän mukava juttu, että saatiin uutta verta ja uutta näkemystä ja kaikenlaista. Mitäs muuta jäi mieleen? Harmoniikkaristeily, se oli yksi mun suosikeista. Ehdottomasti, vaikka se seuraava aamu ei ollut yksi mun suosikeista, mutta sekin jäi kyllä hyvin mieleen. Ehdottomasti käykää meidän keikoilla just niin paljon kuin olette käynyt nytkin ja ehkä vähän enemmän. No päällimmäisenä varmaan tuossa kesällä, kun vaihdoin noista miksaushommista soittohommiin, niin sehän on mukavaa. Ja tietysti kesä jäi muutenkin mieleen, kesälavat on ainutlaatuisia keikkapaikkoja. Ja sellaiset paikat, missä pääsee joko uimaan tai poreisiin. Joo, toivottavasti kansa kävisi keikoilla ja hyvällä fiiliksellä ja tanssisi paljon ja tulisi nauttimaan tanssi-illoista.